niin tästä se sitten lähtee. Terve vaan kaikille sen Second Lifeinkin kautta. Nyt täällä on saatu paikallaolijat. Paikallaolijat on saatu nyt niin kuin myöskin virtuaalisesti paikalle, sen lisäksi he ovat fyysisesti paikalla. Ja ehkä me hiljaksiin ollaan valmiita sitten lähtemään liikenteeseen. Saa nähdä, mitä tästä tulee. Joo, käyttäkää mieluiten, meitä on niin paljon, että käyttäkää ehkä etupäässä sitä tekstichattia, jos on jotain sanottavaa, kommentoitavaa, niin se näkyy sitten hyvin, koska jos kaikki rupeaa puhumaan voice chatilla, niin sitten on melkoinen kakofonia. Ja Irmelillä meni just äänet rikki. Ilmeisesti muilla kuitenkin toimii ihan ok. Että ääni kuuluu ihan hyvin, joo. Ok. Eli tarkoitus tosiaan olisi tutustua nyt vähän Second Lifeen. Osa meistä on ensikertalaisia, sitten täällä on seassa vähän kokeneempiakin ja veteraaneja taitaa olla pari kappaletta. Mutta tarkoitus olisi tosiaan katsoa vähän, että tälleen niin kuin pedagogis-kriittisesti, että no, mites Second Life-opetuksessa, että mitäs sen kanssa nyt kannattaa tehdä tai voi tehdä. Kyseessä on tämmöinen niin kuin liikkumishelpote, eli se on tuommoinen tavallaan laitettu ne kiinnostavat kohteet tällä saarella tuohon, niin siitä voi klikata, niin se sitten teleporttaa teidät suoraan siihen kyseiseen taloon. Me jotka lähdetään tulliasemalle, niin me voidaan ihan kävellä, koska se on tuossa ihan vieressä. Ok, eiköhän sitten vaan mennään. Eli täällä on tämä tulliasema. Ajatuksena ilmeisesti se, että he ovat havainneet, että tämä niin kuin tulliasema käytäntöjen harjoittelu, eli se, että tervetuloa ja saadaanko tarkistaa takaluukut ja niin päin pois, niin toimii paremmin, kun on toimintaan avatarina, eikä silleen, että tullivirkailijat vaan rooli leikkii keskenään samassa huoneessa. Taas tiedote, eli painakaa nyt sitä teleport-nappulaa, eikä sitä OK-nappulaa, niin pääsette helpolla sinne. Niin open attachment ja sitten sieltä tulee se. Joo, sieltä sitten teleport, niin näin pääsette. Älkää heti juosko kauhean kauas sitten siellä. Mä odottelen, että täältä kaikki pääsee livahtamaan. Kaksi jäljellä. Eli ovesta vasempaan ja katsotaan, kun me törmäillään pois. Availen ovet. Siellä ikkunoiden edessä sivupöydillä on näitä kirjoja, jotka voi valita. Se oli toi Erik, joka oli eksynyt, niin mä vaan lähetin hänen teleporttikutsun ja hän sitten ilmestyi tonne ilmaan. No niin, tässä me ollaan perillä. No niin, kaikki pois kyydistä. Tai mä otan kyydin pois itse asiassa. Sieltä tulee pelottavan näköinen taksi. Katsotaas. Näyttää ihan hyvältä. Joo, poista vaan se taksi. Ihan hyvin te olette Irmeli, se on maassakin. En klikkaa toikkeella sitä taksia ja deletoit sen. Se tulee hetkinen sieltä, siis more ja sitten dele. Täällä olisi nyt tämä kartta.
täällä missä nyt IT-kouluttajat kylttiä heiluttelen, niin eli tämä on semmoinen, no mitä sen sanoo, tässä on siis koko EduFinland-saariston kaikki kampukset, eli sieltä kun klikkailee niitä vihreitä pallukoita, niin pääsee sitten sinne. Mutta tässä ennen kuin menette klikkailemaan, niin melkein suosittelen, että teette tästä näin itselleni semmoisen landmarkin, että pääsette takaisin. Miten me voisimme saada asiakkaat ja sitten miten markkinoidaan toimintaa SegmentFissä. Tämän markkinointipreppauksen jälkeen sitten opiskelijat lähtivät matkustamaan SegmentFissä ja ne tapasivat erilaisia henkilöitä, joille ne antoivat sitten infoa eli notecardeja. Ja sitten asiakkaat pikkuhiljaa tuli portin eteen ja sitten olivat siellä ja siellä odotti sitten 2-3 opiskelijaa, eli asiakaspalvelu myös toimi erittäin hyvin. Eli opiskelijat päättivät, että pääsymaksu olisi 20 lindeniä. Kuitenkin mä ehdotin, että olisi hyvä, jos ne voisivat saada myöskin real lifeista oikeita yrityksiä tähän hotelliin tai tähän paikkaan. Eli tämä paikka olisi sitten heidän markkinointiin. Okei, eli tilanne on se, että tuolla Skaffin taivashuoneessa on käynnissä Second Life-kouluttajakoulutus, mutta sinne ei koko porukka mahdu. Eli nyt tehdään silleen, että mä hyppään sinne ja mun ruudun kautta sitten paikalla oli, että täällä luokassa näkee, että mitä siellä tapahtuu. Ne, jotka on etänä, niin me yritämme tässä järjestää tuollaisen niin kuin live-mobiili-videostriimauksen. Polster-äänestyslaitteita on niin kuin yhdessä tilassa käytössä vain yksi kerrallaan. Jaha. Jos teillä on trillereitä päällä, niin ottakaa ne vielä toistaiseksi pois päältä, että ihan unwear tai detach komennolla, että niin ei tuu sitten tuoda. Mene opettaja paran ajatukset aivan sekaisin siitä, että yhtäkkiä oppilaat alkaa tanssia. Ja mäkin etsin täältä itselleni sellaisen, joka on aivan tyhjä, että siellä ei ole entuudestaan mitään. Ja niin kuin aikaisemminkin me on tehty näiden esineiden, ja sehän menee sillä edit-toiminnolla. Eli kun napsauttaa ensin vaikkapa sen taulun aktiiviseksi ja ottaa komennon edit, niin saa sitten nämä siirtelynuolet, joilla sitten voi hakea sitä paikkaa taululleensa. Ja muistakaa, kun painaa control-napin pohjaan, niin sitten saa ne pyörityskehät. Ja sinisellä kehällä pystyy pyörittämään sitten niin, että se pysyy suorassa pystysuunnassa se taulu, mutta sitten pystyy kääntämään niin, että se on hyvin sitten katselijoihin päin. Ja ihan vastaavalla tavalla sitten sitä niin kuin laatikkoa, missä on ne kasvavat pylväät. Ja siinä suositellaan. Mutta joo, siis tämä demo-alue, nämä taulut täällä sivulla, niin näissä tauluista saa siis tai saisi tavaraa, jos on EduFinland-ryhmän jäsen, niin näitä kun klikkaa, niin sieltä sitten saa juurikin tämän polstersetin, mitä tuolla Skaffilla demottiin, ja muitakin venteleitä sitten, muun muassa lentävän matonkin, jolla voi kuljettaa sitten pientä ryhmää ihmisiä.